No niin, kiitos Eeva-Riitta ja tervetuloa myös omasta puolestani tähän webinaariin. Nimi on Lamperin Kirsi ja olen tämän lakihankkeen toinen valmisteleva lakimies. Ja tällä linjoilla on myös Piritta Sirviö, joka on tämän hallituksen esityksen esittelijä, mutta myös sitten vastuuvalmistelija. Ja Piritta halutessaan voi sieltä terveisiä meille sopivassa kohde antaa. Mutta tässä esityksessä on tarkoitus käydä pääsääntöisesti oppilaanohjaukseen liittyviä keskeisiä säädösmuutoksia, jotka on nyt keväällä sitten aktualisoitumassa. Ja nyt meni kyllä tämä esitys hetkellisesti vähän jumiin. Hyvä, päästiin jatkamaan. Eli oppivelvollisuuden laajentaminen liittyy hallitusohjelman kirjaukseen, että oppivelvollisuusikä korotetaan 18 ikävuoteen. Ja siinä samalla vahvistetaan ohjausta, toisen asteen koulutuksen maksuttomuutta sekä toisen asteen valmistavien koulutusten ja nivelvaiheen ohjauksen kehittämistä. Tämä hallituksen esitys annettiin viime syksynä budjettilakina lokakuussa eduskunnalle ja lait vahvistettiin viime vuoden viimeisimpinä päivinä 30. päivä joulukuuta. Ja tässä muutoksessa tuli kaksi uutta säädöstä, joista yksi on tämä oppivelvollisuuslaki. Ja tämä laki tulee voimaan 1.8. nyt kuluvaa vuotta. Tietyin poikkeuksin tulee huomata, että oppilaan eli tämän oppivelvollisen hakuvelvoite ja perusopetuksen järjestäjän ohjaus ja valvontavastuu sen sijaan on jo tullut voimaan vuoden vaihteessa, eli 1.1. Ja tosiaan tämä koskee ensimmäisen kerran perusopetuksen suorittamisen keväällä 2021 päättäviä nuoria, eli juuri niitä, jotka tällä hetkellä ovat siellä perusopetuksen 9. vuosiluokalla. Tässä vielä lyhyesti ne lait, joita tämä uudistus koski, eli kaksi uutta säädöstä, oppivelvollisuuslaki ja laki tutkintokoulutuksen valmentavasta koulutuksesta, jossa sitten yhdistettiin useammasta lainsäädännöstä liittyviä säädöksiä, eli perusopetuksesta toi perusopetuksen lisäopetus ja sitten lukiokoulutuksen valmistava koulutus ja ammatillisen koulutuksen valmentavaa koulutusta koskevat säädökset sisällytettiin tähän uuteen säädökseen. Tämä oli sillä tavalla hyvin laaja hallituksen esitys, että tässä tuli myös jonkun verran voimassa oleviin säädöksiin muutoksia, eli yhteensä 28 lakia jouduttiin myös muuttamaan. Tässä on nyt sitten muutama esimerkkinä, että mitä ne säädösmuutokset koski, niin perusopetuslakia, lukiolakia, ammatillisesta koulutuksesta annettua lakia ja vapaasta sivistystyöstä annettua lakia. Pääsääntöisesti nämä isoimmat muutokset koski. Keitä tämä uudistus koskee? Tuossa jo alussa hieman mainitsinkin, että niitä nuoria, jotka tällä hetkellä suorittaa perusopetuksen oppimäärää oppivelvollisina. Eli niitä, jotka on silloin lain 1.1.2021 suorittamassa perusopetusta oppivelvollisena tai sen jälkeen, niin ovat tämän uuden laajennetun oppivelvollisuuden piirissä. Mikäli perusopetuksen suorittaminen on päättynyt ennen tätä leikkauspistettä, eli tätä ajankohtaa ennen, niin tällaiset henkilöt ei tule sitten tämän oppivelvollisuuslain piiriin, eivätkä sitten ole tämän laajennetun oppivelvollisuuden piirissä. Jonkun verran on tullut kysymyksiä siitä, että miten perusopetuksen lisäopetus tai esimerkiksi valmakoulutuksessa olevat, niin heidän oppivelvollisuutensa on pääasiallisesti yleensä jo tässä kohti päättynyt, ja he eivät ole nyt sitten tämän laajennetun oppivelvollisuuden piirissä. Tämä koskee myös sitä maksuttomuutta, eli jos ei ole oppivelvollisuuslain piirissä, niin ei myöskään ole sit oikeutta näihin maksuttomaan toisen asteen koulutukseen. Oppivelvollisuuden alkamisesta ja päättymisestä, eli tänne oppivelvollisuuden alkupäähän ei tullut muutoksia, eli vastaa nykytilaa ja Suomessa vakinaisesti asuvat lapset ovat
ovat oppivelvollisia ja tämä oppivelvollisuus alkaa nykytilaa vastaavasti siinä vuonna, kun lapsi täyttää 7 vuotta. Tässä tietty poikkeus on nämä pidennetyn oppivelvollisuuden oppilaat, joilla pääsääntöisesti oppivelvollisuuden suorittaminen alkaa vuotta säädettyä aikaisemmin. Sen sijaan se keskeinen muutos liittyy sinne oppivelvollisuuspäähän. Eli oppivelvollisuus jatkossa päättyy, kun nuori täyttää 18 vuotta, eli sinä syntymäpäivänä, tai mikäli hän on tätä ennen suorittanut toisen asteen tutkinnon. Sulla on ylioppilastutkinto, ammatillinen tutkinto, mutta myös Ahvenanmaalla tai ulkomailla suoritettu tutkinto vapauttaa oppivelvollisuuden sit suorittamisesta. Se, missä sitä oppivelvollisuutta sitten jatkossa suoritetaan perusopetuksen jälkeen, niin ensisijaisesti tutkintoon tavoitteisissa koulutuksissa, eli lukiokoulutuksen oppimäärän suorittaminen on yksi vaihtoehto, ammatillinen perustutkinto tai ammattitutkinto, myös ylioppilastutkinnon suorittaminen katsotaan jatkossa oppivelvollisuuden suorittamiseksi. Se on selkeää, että kaikilla ei niin kuin riitä heti ensimmäisenä taidot lähteä suorittamaan niitä tutkintokoulutuksia, niin on sitten myös muita vaihtoehtoja suorittaa sitä oppivelvollisuuttaan. Eli perusopetuksen lisäopetus, lukiokoulutuksen valmistava ja ammatillisen koulutuksen valmentava koulutus ovat myös vaihtoehtoja suorittaa oppivelvollisuuttaan. Ja tuossa suluissa on tuo päivämäärä 31.7.2022 saakka, eli sinne asti, jonka jälkeen nämä 3 edellä mainittua koulutusta muuttuvat sitten tutkintokoulutukseen valmentavaksi koulutukseksi. Sen lisäksi myös niin sanottu TELMA-koulutus, eli työhön ja itsenäiseen elämään valmentava koulutus, on yksi vaihtoehto suorittaa oppivelvollisuutta jatkossa. Kansanopistossa järjestettävä oppivelvollisille suunnattu koulutus. Tästä on uudet säädökset siellä vapaasta sivistystyöstä annetussa laissa. Aikuisten perusopetus, varsinkin niille, joilla jostain syystä se perusopetuksen päättötodistus on jäänyt suorittamatta. Ja sitten kansanopistoissa voi myös suorittaa oppivelvollisuutta, eli niissä koulutuksissa, joissa noudatetaan kotoutumisen edistämisestä annetun lain tarkoitettuja aikuisten maahanmuuttajien kotouttamiskoulutuksen opetussuunnitelmaa tai sitä OPH:n laatimaa opetussuunnitelman suositusta. Anteeksi. Sen lisäksi saamelaisilla on mahdollisuus saamelaisalueen koulutuskeskuksen saamen kielen ja kulttuurin lukuvuosikoulutuksessa suorittaa tätä oppivelvollisuuttaan. Eli tässä pähkinänkuoressa ne koulutusmuodot, missä jatkossa perusopetuksen jälkeen suoritetaan sitä oppivelvollisuutta. Opintojen edistymisestä ja suorittamisen valvonnasta muutamalla sanalla. Eli tehdään nämä henkilökohtaiset suunnitelmat koulutusmuodon mukaisesti, mutta edelleen siellä on huoltajalla tai muulla laillisella edustajalla velvollisuus huolehtia, että tämä oppivelvollisen oppivelvollisuus tulee suoritettua. Ja vastaa oikeastaan sitä nykytilaa, mikä tälläkin hetkellä on ollut perusopetuksen puolella, eli opetuksen koulutuksen järjestäjällä on edelleen sitten jatkossakin velvollisuus ilmoittaa huoltajalle, jos oppivelvollisen opinnot ei edisty. Ja nykyiselläänkin siellä perusopetuslaissa on tämä sanktiosäännös huoltajalle, vanhemmalle, että mikäli laiminlyö tämän valvontavelvollisuutensa, niin hänet voidaan sitten tuomita sakkoon oppivelvollisen valvonnan laiminlyönnistä. Näitä tuomioistuimen tuomioita jonkun verran on näiden vuosien aikana tullut, ei kovin yleisiä. Mutta tämä siirtyy sinne oppivelvollisuuslakiin lähes nykytilaa vastaavana muotoiluna. Myöskään oppivelvolliselle itselle ei aseteta sanktioita oppivelvollisuuden laiminlyönnistä, joten tältä osin tämä vastaa nykytilaa. Eli ei rikosoikeudellisia sanktioita esimerkiksi. Uutta on oppivelvollisuuden suorittamisen keskeyttäminen.
Tällä hetkellä lainsäädännössä ei ole säännöksiä oppivelvollisuuden keskeyttämisestä, vaan se on sitten perustunut tietynlaiseen käytäntöön, jos tämmöisiä on sitten jouduttu tekemään. Mutta käytännössä oppivelvollisella on oikeus keskeyttää oppivelvollisuuden suorittaminen määräajaksi. Ja laissa on sitten tarkat kriteerit silloin näille edellytyksille, milloin tämä oppivelvollisuus voidaan keskeyttää. Eli oppivelvollisuuden suorittamisen estävä pitkäaikainen sairaus tai vamma voisi olla tällainen peruste, lapsen saaminen ja siihen liittyvät vapaat, äitiys, isyys tai vanhempainvapaat. Ja vähintään kuukauden kestävä tilapäinen ulkomailla oleskelu, jos osallistuu sit vastaavaan koulutukseen siellä ulkomailla tai muuta voidaan katsoa suorittava oppivelvollisuutta. Tänne on lisätty myös tämä oppivelvollisuuden suorittamisen estävä elämäntilanteeseen liittyvä muu painava syy. Ja tosiaan tuossa ensimmäisen edellytyksen kohdalla, että jos on tämä sairaus tai vamma, joka on erittäin pitkäaikainen ja tosiasiallisesti estää sen oppivelvollisuuden suorittamisen, niin tämmöiselle henkilölle se hallintopäätös voidaan keskeyttämisestä tehdä myös toistaiseksi. Taustalla on silloin todennäköisesti erittäin vakavia terveydellisiä haasteita, esimerkiksi tehohoitoa tai saattohoitoa, jolloin sitten tämmöinen päätös voitais esimerkiksi tehdä. Nämä riippuu hyvin paljon sitten tapauskohtaisesti, että millaisia ne tilanteet on. Oppivelvollisella on kuitenkin aina oikeus opiskella, ja tämä keskeyttämistä koskeva päätös voidaan tehdä vain oppivelvollisen itsensä tai huoltajan hakemuksesta. Ja mikäli tämä on terveyteen tai haastavaan elämäntilanteeseen liittyvä syy tähän keskeyttämiseen, niin ennen tätä keskeyttämispäätöksen tekemistä niin tulee arvioida, että pystytäänkö tekemään tiettyjä yksilöllisiä tai kohtuullisia mukautuksia, jotta se opiskelu on jotenkin mahdollista. Tässä on kerätty nyt tähän oppilaan ohjaukseen koskevia säännösmuutoksia ja niiden säädöspohjaa. Eli käyn läpi tässä seuraavaksi tätä hakuvelvoitetta, joka on tällä oppivelvollisella perusopetuksen järjestäjän ohjaus- ja valvontavastuuta. Eli nämä säännökset tulee sieltä oppivelvollisuuslaista ja sitten perusopetuksen tehostettua henkilökohtaista oppilaanohjausta koskevaa sääntelyä, joka on myös uutta. Ja koulutuksen järjestäjän ohjaus- ja valvontavastuusta, eli tämä vastaava säännös on myös siellä koulutuksen järjestäjällä, mutta siitä enemmän sit seuraavissa webinaareissa. Ja sitten vielä tästä asuinkunnan ohjaus- ja valvontavastuusta ja siitä, milloin se voi realisoitua. Varmistan tässä kohti, että olen edelleen linjoilla, koska en näe ketään, niin voitko Eeva-Riitta vaikka kuitata, että olette niin vielä kuulun paikan päällä. Hyvä. Niin kuulun. Kiitos. Mutta tosiaan näiden uudistuksen tavoitteena on lisätä opinto-ohjauksen merkitystä ja resursseja nyt tässä oppivelvollisuuden laajentuessa. Ja opetuksen, koulutuksen ja oppivelvolliselle asuinkunnalle on tullut uusia ohjaus- ja valvontavastuita. Ja tavoitteena näissä ohjaus- ja valvontavastuun säännöksissä on se, että nämä on pyritty rakentamaan niin sanotusti saattaen vaihtaen periaatteella. Eli eri tahojen vastuut määritellään lainsäädännössä siten, että yhden tahon ohjaus- ja valvontavastuu päättyy vasta sitten, kun toisen ohjaus- ja valvontavastuu alkaa. Ja tällä pyritään siihen, että se nuori ei missään vaiheessa putoaisi näiden tukiverkkojen ulkopuolelle, vaan siellä olisi aina oppivelvollisuutta suorittaessa vastuutaho, joka antaa ohjausta ja jolla on tämä valvontavastuu. Vielä lyhyesti, eli säädetään pääsääntöisesti oppilaiden ja opiskelijoiden oikeudesta saada opinto-ohjausta tai perusopetuksen kohdalla oppilaanohjausta siellä substanssilainsäädännöissä, eli perusopetuslaki ja sitten sen jälkeen tulevat nämä säädökset, niin siellä pääsääntöisesti on ne
ne oikeudet. Sitten siellä oppivelvollisuuslaissa säädetään oppivelvollisen hakeutumisvelvollisuudesta. Selvä, eipä tässä pahoittelut, taisinkin jo sanoa noista muista asioista aikaisemmin. Mennään suoraan sinne hakeutumisvelvoitteeseen ja perusopetuksen järjestäjä, ohjaus- ja valvontavastuuta koskeviin säännöksiin. Eli hakeutumisvelvollisuus on tullut voimaan jo vuoden vaihteessa, kuten tuossa mainittiin, ja tarkoittaa sitä, että sen oppivelvollisen on hakeuduttava ennen perusopetuksen viimeisen vuosiluokan päättymistä toisen asteen koulutukseen. Nivelvaiheen koulutukseen tai niihin muihin oppivelvollisuuden piiriin kuuluviin koulutuksiin. Ja se hakeutumisvelvollisuus jatkuu niin kauan, kunnes se oppivelvollinen saa jonkun koulutuspaikan tai täyttää sitten sen 18 vuotta. Ja tämä suurin massa, oppilasmassa nyt pääsääntöisesti hakeutuu siinä perusopetuksen päättämisvuoden keväällä, eli 9. vuosiluokan keväällä, mutta tiedetään elävästä elämästä, että sieltä saattaa myös eri aikoihin vuosiluokkiin sitomattomia oppilaita esimerkiksi olla, niin he voivat myös hakeutua yhteishaun ulkopuolella näihin koulutuksiin tai niin sanotussa jatkuvissa haussa. Ja mikäli ei nyt sitten keväällä siinä yhteishaun päättyessä saa siitä koulupaikkaa, niin hänen tulee sitten hakeutua koulutukseen niin sanotussa jatkuvassa haussa. Se, että sillä oppivelvollisella on se hakeutumisvelvoite, niin perusopetuksen järjestäjällä on sitten velvollisuus ohjata ja valvoa tätä oppivelvollista ja sen hakeutumista perusopetuksen jälkeiseen koulutukseen perusopetuksen päättyessä. Ja tämä velvoite nyt korostuu siellä perusopetuksen viimeisen vuosiluokan aikana. Ja tässä korostuu oppilaanohjauksen merkitys. Ja tämä perusopetuksen järjestäjän vastuu jatkuu sinne saakka, kunnes tämä oppivelvollinen aloittaa opinnot toisessa oppilaitoksessa, jonka jälkeen ohjaus- ja valvontavastuu siirtyy uudelle koulutuksen järjestäjälle. Mikäli käy sillä tavalla, että tämä oppivelvollinen ei hakeudu tai pääse toisen asteen koulutukseen, tai ei sitten niin kuin vaan saa sitä hakemaansa paikkaa, niin se perusopetuksen järjestäjän ohjaus- ja valvontavastuu päättyy sitten vuosittain opetus- ja kulttuuriministeriön päättämänä ajankohtana. Pääsääntöisesti siellä elokuun loppupuolella, jolloin tiedetään ne yhteishaun varasijojenkin tulokset. Ja tämä ehdotus tästä ajankohdasta toteutetaan osana yhteishakua koskevaa tiedotusta. Nyt ensimmäisenä vuonna, eli tänä keväänä, tästä annetaan sitten erillispäätös, mutta jatkossa tämä tulee sitten siinä yhteishaun aikataulun yhteydessä päätettäväksi. Ja tämän ajankohdan jälkeen perusopetuksen järjestäjä ilmoittaa oppivelvollisen asuinkunnalle, mikäli on tämmöisiä oppivelvollisia, jotka ei ole saanut sitä koulupaikkaa. Ja silloin tämä valvonta- ja ohjausvastuu siirtyy asuinkunnalle. Nämä ilmoitukset voidaan tehdä tämän VALPAS-palvelun kautta, josta Joonas Mäkinen kertookin sitten jälkeen, tämän esityksen jälkeen vähän enemmän. Jatketaan ajanpuutteen vuoksi. Nämä oikeastaan on jo tässä sanottu. Mennään tähän perusopetukseen tehostettuun henkilökohtaiseen oppilaan ohjaukseen. Eli perusopetuslakiin tehtiin kokonaan uusi säännös, jossa vahvistettiin oppilaan oikeutta saada oppilaan ohjausta, mutta myös huomioitiin ne oppilaat, joilla tiedetään olevan haasteita siinä hakeutumisessa perusopetuksen jälkeisiin koulutuksiin tai sinne pääsemisessä. Ja jatkossa sellaisella perusopetuksen oppimäärää suorittavalla oppilaalla, joka tarvitsee näihin hakeutumiseen liittyvää tukea, niin on oikeus saada opetussuunnitelman mukaisen oppilaanohjaukselle lisäksi tarpeidensa mukaista henkilökohtaista oppilaanohjausta. Ja tätä tukea kutsutaan laissa tehostetuksi henkilökohtaiseksi oppilaanohjaukseksi. Tätä tukea annetaan 8. ja 9. vuosiluokalla.
Ja perusopetuksen järjestäjille on velvoite tarjota tehostettua henkilökohtaista oppilaan ohjausta sellaisille oppilaille, joilla havaitaan tätä tuen tarvetta. Kiinnitän vielä huomiota tähän siihen, että kuitenkaan tämä tuki ei niin kuin lisännyt oppilaanohjauksen vuosiviikkotuntimäärää, vaan tämä tuen muoto ja resurssin vaan kohdennetaan sen päälle niille tietyille oppilaille, joilla tiedetään, että tätä haastetta on. Isona tavoitteena tukea sitä nivelvaiheen siirtymää, oppilaanohjauksen eriyttämistä, että se vastaisi nykyistä paremmin oppilaan henkilökohtaisia tarpeita ja näiden yksilöllisten lähtökohtien ja tarpeiden huomioimista ja varsinkin resurssien kohdentamista sitten niille, jotka sitä selkeästi enemmän niin kuin tarvitsee. Tämä tehtävä on perusopetuksen järjestäjille uusi. Tämä tulee voimaan 1.8. kuluvaa vuotta. Ja opetushallitus päättää sitten tämän tehostetun henkilökohtaisen oppilaanohjauksen toteuttamisen periaatteesta. Ja siellä Riia Palkumist kertoo sitten vielä lisää tämän webinaarin aikana tästä. Ja tosiaan tästä henkilökohtaisesta jatko-opintosuunnitelmasta, eli näille oppilaille tehdään lain mukaan jatkossa tämmöinen tehostettua henkilökohtainen jatko-opintosuunnitelma. Ja tavoitteena on, että oppilaan valmiuksia siirtyä perusopetuksen jälkeisiin opintoihin vahvistetaan suunnitelmallisesti ja oppilaan yksilölliset lähtökohdat ja tarpeet huomioiden. Ja vielä lisäksi tämä tehostettu henkilökohtainen ohjaus voi olla esimerkiksi oppilaalle ihan semmoista henkilökohtaista annettavaa oppilaanohjausta, pienryhmässä annettavaa oppilaanohjausta, kuitenkin niillä edellytyksillä, että nämä yksilölliset lähtökohdat ja tarpeet tulee huomioiduksi. Tehtävä on uusi, mutta tämä voi kuulostaa myös monelle oppilaanohjaajalle, että tämähän jo nykyiselläänkin tehdään pitkälti. Vielä asuinkunnan ohjaus- ja valvontavastuusta. Eli jos siinä käy nyt sillä tavalla, että se oppivelvollinen jää ilman opiskelupaikkaa tai lopettaa ne opinnot, joihin on sitten päässyt, niin se viimesijainen ohjaus- ja valvontavastuu on sitten siellä oppivelvollisen asuinkunnalla. Ja mistä se sitten syntyy, se asuinkunnan vastuu, niin se syntyy siitä ilmoituksesta asuinkunnalle. Eli jos oppivelvollinen ei ole aloittanut perusopetuksen jälkeisessä koulutuksessa sen tietyn leikkauspisteen jälkeen, tarkistusajankohdan jälkeen, perusopetuksen järjestäjä tai nivelvaiheen koulutuksen järjestäjä tekee ilmoituksen sinne asuinkunnalle, että täällä olisi nyt semmoinen oppivelvollinen, joka ei sitä paikkaa vielä löytänyt. Ja sitten myös ne tilanteet, jos se perusopetus tai nivelvaiheen koulutus päättyy muun ajankohtana kuin kevätlukukauden lopussa, niin ei ole tarkoitus, että nämä jää useammaksi kuukaudeksi nämäkään nuoret, vaan silloin se ilmoitus tulee tehdä kuukauden kuluttua opintojen päättymisestä. Nämä on esimerkiksi niitä tilanteita, kun on vuosiluokkiin sitomattomassa opetuksessa, ja sitten se voi päättyä muunakin ajankohtana kuin silloin kevätlukukaudella se perusopetuksen suorittaminen. Ja sitten vielä ne tilanteet, jos oppivelvollinen keskeyttää perusopetuksen jälkeiset opintonsa, niin se koulutuksen järjestäjä tekee sitten ilmoituksen oppivelvollisen asuinkunnalle, että siellä on keskeyttänyt oppivelvollinen opinnot. Ja mikä se asuinkunnan sitten ohjaus- ja valvontavastuu tarkoittaa, niin tehtävänä on selvittää sen oppivelvollisen elämän kokonaistilannetta ja mahdollista tuen tarvetta, jotta hän pääsee sitten sujuvasti suorittamaan sitä oppivelvollisuuttaan yhdessä oppivelvollisen tai tämän huoltajan kanssa. Ja viime sijassa sitten koulukuntoiselle oppivelvolliselle tehdään hallintopäätös ja osoitetaan sitten soveltuva koulutuspaikka, mikäli hän ei itse hakeudu tai pääse koulutuksiin.
Ja tässä koulupaikan osoittamisessa, opiskelupaikan osoittamisessa otetaan huomioon alueellinen koulutustarjonta, kulkuyhteydet sinne oppilaitokseen, opetuskieli, esimerkiksi se kieli, millä hän on suorittanut perusopetuksen, niin se yleensä on se kieli, millä pystyy sit suorittamaan niitä jatko-opintoja, oppimisen tuen tarpeet, vaativan erityisen tuen tarpeet ja sitten myös henkilökohtaiset toiveet. Eli tämä, koska tässä tehdään hallintopäätös, niin hän tällä hallintolain mukaisesti myös kuullaan. Ja käytännössä ne sitten ne koulupaikat on esimerkiksi telmäkoulutusta vaikeasti vammaisille opiskelijoille ja perusopetuksen lisäopetusta, lukiokoulutuksen valmistavaa koulutusta tai ammatillisen koulutuksen valmentavaa koulutusta tai jatkossa sitä tutkintokoulutukseen valmentavaa koulutusta. Lyhyesti vielä rahoituksesta, eli pysyvää rahoitusta noin 20 miljoonaa euroa vuodessa kohdentuen nyt alla kerrotulla tavalla, eli tehostettu henkilökohtaiseen oppilaanohjaukseen ja hakuvaiheeseen ja nivelvaiheen koulutukseen. Ja sitten koulutuksen keskeyttäneen ja ilman opiskelupaikkaa jääneen ohjaukseen ja keskeyttämisuhan alaisten tutkintotavoitteisten koulutuksen opiskelijan lisäohjaukseen toisella asteella. Ja tämä rahoitus perusopetuksen järjestäjille toteutetaan sieltä peruspalvelujen valtionosuusjärjestelmän kautta, eli valtionosuutena. Ja tämä on sitä yleiskatteellista tuloerää, eli tarkoittaapa sitä, että sitä ei ole korvamerkitty tiettyjen palveluiden järjestämiseen, vaan kunnalla on itsehallinnon turvin tässä oikeus päättää valtionosuusrahoituksensa tarkoituksenmukaisemmasta käytöstä. Vielä lyhyesti nuo voimaantulot, mutta nämä käytiin jo tuossa alussa, joten tältä osin päätän tämän oman esitykseni. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos Kirsi. Ja Minna sit voi ehkä hiukan siitä oikeusoppia ohjelman tuesta ja ehkä tähän väliin sanon, että saatte nämä kaikki aineistot sitten käyttöön myös. Mutta Minna, ole hyvä. Joo. Kiitoksia, tervehdys minunkin puolestani. Tältä ihan nopea tietoisku. Meillä on tällä hetkellä käynnissä tämän oikeusoppiaohjelman puitteissa haku valtion erityisavustuksista perusopetuksen oppilaanohjauksen kehittämiseen, että nimenomaan perusopetuksesta tässäkin on kyse ja meillä on haettavissa yhteensä enintään 3 miljoonaa euroa. Ja tässä nyt semmoinen tosissaan tässä vaiheessa tiedoksi, että tämä haku on käynnissä ja päättyy tammikuun lopussa ja meillä on päätavoitteena nyt vahvistaa perusopetuksen oppilaanohjauksen vaikuttavuutta ja tukea ja kehittää näitä toimintatapoja ja tässä on myös tämmöistä alueellisen kehittämisen tulokulmaa. Mutta se miksi haluttiin tämä tässä nyt teille erityisesti tiedoksi tuoda tässä vaiheessa, että on mahdollista näiden avustusten kautta, näiden hankkeiden kautta nyt sitten lähteä tukemaan oppivelvollisuuden laajentamisen toimeenpanoa ja kehittämään erityisesti nivelvaiheen siirtymiä ja sitten tämän tehostetun henkilökohtaisen oppilaanohjauksen käytänteitä. Mä laitan tämän linkin tähän avustushakuun myös tuohon chattiin, että pystytte siihen perehtymään. Että tässä nimenomaan haetaan sitten useamman opetuksen järjestäjän eli kunnan yhteishankkeita ja täältä löytyy täältä netistä nämä kaikki tiedot tästä kokonaisuudesta. Ihan lyhyesti tämä minun puolelta. Kiitos.